koiralle, että jos, että niiden täytyisi vettää. Me ei, jos joku ei halua vettä, niin me ei voida tehdä mitään. Se sitten se juoksee vain mukana. Eli vaikka me kuinka, joku sanoo, että no, niillä on narut niin kireällä, että se ei silti auta, vaikka me kuinka kireällä ne narut laitettaisiin, jos joku ei veää. Se on vain naru kireällä, ei se silti tehdä sitä työtä. Se on laista. Niin, eli tuota, niillä sitten roikkuvat ne narut, siitä sen näkee teha, nyt jollakin on lepopäivä. Se voi olla näin, että sillä on vain lepopäivä. Niin, voi olla, että sillä on lepopäivä. Mutta kyllä ne yleensä tekevät hyvin töitä. Miten ne pysyy kunnossa niin nyt, kun ne kesän ei pääse liikkumaan? No meillä nyt oikeastaan nyt on ensimmäiset yöpakkaset, eli alkaa olla viileämpää, niin nyt meillä alkaa treenaus. Ja turistit tulee vasta marraskuun lopussa. Eli me olemme nyt niillä ajahmaan. Ja opetetaan pennut työkykyisiksi. Ja sitten ne on valmiita, kun turistit tulee. Niin kesähän niillä on ihan kesäloma, että on liian kuuma. Ne kuolisi lämpöhalvauksia, jos me niitä juoksutettaisiin kesällä. Ja monilla on vielä talvikarva kesään. Eli päivämatkat voi olla. Siitä 30-50 kilsahan on normaalit päivämatkat. Keväällä, kun on oikein lämpimät ilmat, niin kyllä se 80 kilometriäkin joillakin safareilla täyttyy. Ja sitten meillä on lyhempiäkin retkiä, jos joku haluaa päiväretken ajaa. Se 9 kilometriä ja 17 kilometriä. Silloin tässä voi istua kyytissä. Toinen ajaa ja sitten toinen istuu näin kyytissä. Jos kaikki kuski hiljentää ettei. Mutta ihan turvallista se on. Tajuaako? Mikä käsitys on, tajuaako ne ollenkaan, että nämä jarrukat vai esittelikö ne vaan? Että koiratko? Niin. Kyllä ne varmaan tajuaa. Kyllä he katsoo taakse, että mitä siellä jarrutellaan. Mutta kyllä täytyy jarruttaa. Jos täysillä menee kurviin, niin kyllähän sen tietää, että autokin jos menee täysillä kurviin, mitähän se menee. Niin se menee rekiikin, että pitää hiljentää. Meillä kaikki, jotka lähtevät ajamaan, saavat ajo-opetuksen ja toimivat sitten sen mukaan. Mikä on ollut niin täältä siis pisin reissu, mistä sä saat käynyt näillä? Me olen ajanut täältä Kilpisjärvelle, sieltä Apiskoon ja sieltä Kiirunaan. Yli tuntureitten, ettei maantiitä. Eikö tuntureitten? Sinä suunnistat sitten vai? Sinne mennään aika hyvin reittejä. Onko se vain, että sanotko johtajakon, että Kiirunaan sitten lähdet? Ei tarvittu muita opastuja. Ei, kyllä meillä on tuota... Yövytte teltoissa? Välillä teltoissa ja mahdollisuuksien mukaan mökeissä. Mikä on pakkasraja? Ei ole. Mulla on ollut 52 kylmipäivä. Mutta ei nykyisin enää. Ei. 1999 oli se hirveän kylmä talvi. Eihän sen jälkeen ole ollut kertaa. Koira kyllä kyllä sitten sillä hannalla. Koira kyllä ulkona, joo. Ja jos on ohutpurkkisia koiria ja yli 30 kertaa, niin sitä on olkia. Mutta muutenpa ne. Meillä on täällä kuinka monta päin. Kymmentä vuotta tää on ollut tää koiraliike teillä? Tämä koirat on ollut, jos minä paljon valehtelin, 13 vuotta. Minkä ikäisenä ne on niin kuin työikäisiä? Minä alan treenaamaan, kun ne on 7-8 kuukautta. Joo, ja ne jatkoa työkykyä. Se on hirveän yksilöllistä. 10 ikävuoden jälkeen haluan katsoa, että miten ne tekee töitä. Että mulla on 13-vuotias tällä hetkellä vanhin. Onko se sitten tuossa nyt käy opimaan? Noi on poron taljoja. Sitten nämä on hyviä lapsenvahtia. Eli sellaiset pennut, jotka ei enää ole äitin kanssa, mutta ne on liian nuoria olemaan keskenään, sinne laitetaan tuollaiset eläkeläiset. Ja eläkeläiset on aina kotona, ne ei lähde koskaan reissuun ja ne pitää huolta kaiken aikaa niistä pennuista. Aikuisethan saattaa olla viikon mettässä, niin pennuthan saattaisi keksiä vaikka mitä sillä. Eläkeläiset on sitten lapsenvahtina. Joo, eläkeläiset. Huomakaapas tämä nyt. Tuttua Eero. Tuttua tohina. Kyllä. Joo, että kyllä niillä aina homma. Ja sitten eläinlääkäri päättää, että jos joku sairastuu, vanhuutta tulee vaivoja, niin se on sitten eläinlääkäri päättää. Että ja sulla on sitten itkun paikapaina täällä? Kyllä, se on aina. Niin en ole silloin ikinä paikalla, jos mun oma koira kuolee. Ne ei varmaan. Ja jos niitä kanssa tekee töitä monta vuotta, niin ne on työkavereita. Kyllä, kiinni.
koska ne pennut pääsee siihen sitten mukaan vähän katselemaan juokseen, kun emo on töissä. No tuota, se, kun ne on 7-8 kuukautta, niin sitten ne lähtee. Joo, sitten lähtevät viikon. Nyt ne harjoittelee semmoset pienen nuoremmat, niin ne käyvät, me käymme metsässä kävelyllä, osa on irti ja osa on narussa. Ja sitten, nyt mulla on 7-kuukautisia koiria,